Kaadu, mene väärä, eikö mene? Kaadu! Anteeksi hevonen. Miten mun piti ottaa? Älä vie mun hevosta! Väärä hevonen. Se on väärä hevonen! Ai mitä? Onko? You have 5 seconds to terminate this tape. 5, 4, 3, 2, Taimekki! Se on väärinpäin! Tää vyö ei mene kiinni. Se satula on vielä takana, mutta sitten se nyt se on hyvä. Etkö sä osaa suojia laittaa oikeeseen paikkaan? No on oikein! Eikä ole, kun ne laitetaan näin. No toi toinen ainakin oikein. Vai mitä? Ei ole. No ai, no mä oon korjannut. Tällaisella on kyllä ihan väärin jalkoja. No mut kun Linda sanoi, että kyllä tulet näihin jalkoihin näin päin. Mä laitoin ne kyllä toisinpäin. No, etujalan suojat. Ai. Etujalkoihin. Sulla, mutta tää heppakin oli jo lihava. Ei kun mä en osaa laittaa suitsia, niin voisit sä laittaa? Joo, kyllä mä nyt osaan aina tämmöset yhdet suitsat laittaa. Okei, hyvä. Mä en laittaa nolla. Joo. Mun mielestä on tosi pelottavaa, niin tää on niin iso. Tää on kyllä aika iso. Mut toivottavasti ei palkkaa. Tää tulee tästä. Se on tosi iso. Ei oo, kun nää on tämmöset suitset. Nää kuuluu olla näin. Ai jaa. Nää kuuluu näin. Näin kuuluu olla suitset. Täällä me tehtiin nää suitset. Ei siellä on jo suitset. Noi on ihan väärät suitset. Noi on Nelli jo vanhat suitset. Janna antoi nää. Se sanoi, että nää on oikein. Janna, etkö sä muistanut kiristää satulan työtä? Kiristin! Mut se olikin vähän löysä. Eikä niin vähäkään. Joku tyhmä on löystänyt mun satulavyön.
kaikki. Into selkä suora. Ja teillä on molemmin liian lyhkäiset jalustimet. Janna, selkä suora. Tuossa meidän siis pidempään jalustimiin. Joo! Sattukaa! No sit taas uudestaan selkää! Ja nyt se Linda rupees laukkaamaan taas! Noniin ja nosta sen Bettinan kanssa laukan! Hyvä! Hyvä!